Go, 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 go
Seuraava, please. Seuraava tilanne. Yksi huolellinen suoritus ja sit vastuuta nyt siellä boksissa. Me odotetaan, että joku muu tekee asioita. Okei, valmiina lähtee, jos päästään kääntään. Ja nyt on ihan lopulta, että Vantahinkoseuran Anni Oranen lähtee tuntaan. Voita pallo valtuu Joona Kakkosille. Loistavaa valtuu. Laaja tuntaa. Nuoret tulevat tulleet aika ajoista. Okay,
Nyt maksassa jo 16 vuotta sinäkyllä Anton Kuskilän sieltä. Voimaa siihen! Nosta, silloin Haukka liää tilaa, Haukka lähtee nostaa.
Osku jäi hyvin. Tai haukka. Jompikumpi. Ja siihen lähemmän. Ja menoja! Jes! Ehditään!
Ajatus oikein, että nähdään itse kuva liikeen. Kolmannen. Kolmannen. Kolmannen.
Yläpakka! Yläpakka vähän! Kaite! Jes! Kyllä! Evan! Evan! Ei käänny! Ei! Vaihtoehtoja vielä! Vaihtoehtoja! Selvä.
Löydä helppoa. Yes. Entä? Eteenpäin! Roo! Nyt Anni! Anni! Kyllä niin meni! Come on.
Sitten vaan, sitten vaan, sitten vaan.
Pekki Seihereillä! Minä! Menemme!
Tuli liike, kun ei ole kauennut. Yritetään siihen, että katsellaan. Tuo vielä.
Laita!
Eteenpäin! Kiin se syöttö, Viljami! Etupuolelle! Hyvä, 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 hy
Ryhmänä vaan! Välistä keskustajien haistele, näetkö? Onko he vaan? Älä lasku! Siinä, siinä Ilman, ei käänny! Ei käänny! Hiljem Ilmasta! Go! Sitä keskusta, Viljami! Keskustaa! Se! Jyrry! Se on suurani! Taistele vaan! Taistelee, taistelee! Hei! Nosta itse asiassa, nosta itse asiassa! Keske lantsa! Varon! Hei! Okay. Ei tuu, Jyrry! Ei tuu! Varo selässä! Peräkö! Lähellä! Oi! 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 Aukkaa!
Oh!